Se, että te ajatte hirviöiden asiaa. Te haluatte hallita muiden elämää ilman minkäänlaista vastuuntuntoa. Eikö teillä ole minkäänlaista häpeäntuntoa? Ei. Mitä mä voin hävetä? Sitä, että sä koitat pilata muiden elämiä. Sä koitat hallita lailla toisten perusoikeuksia. Mikä on se, mikä sulle antaa oikeuden pilata muiden elämiä? Sullahan on parisuudelaki. Siinä ei ole mitään. Niin. Sulla ei ole mitään. Niin. Sit voit jatkaa matkaa. Tää on avioliittopolitiikkaa. Kiitos puheenvuorosta. Joo. Voit jatkaa matkaa. Ole hyvä ja Kiitos. poliisi. Haluaisitteko allekirjoittaa?